nimet tulee Helmi ja Reino. Jollain tavalla yksinäinen. Hän liikkuu täällä edelleen. Kyllä. Vähän niin kuin työntää meitä pois, että tämä on hänen huoneensa. Vähän kärsimys energiassa. Suos tunne, että niin kuin, sä et halua tänne. Joo, niin on. Tuskainen kehä menee, kun hän kiertää tätä tilaa. Heti niin kuin tullut, että Helmi. Helmi tai Reino, ottako te täällä? Kysy.